huono, mutta hauskaa iltaa, se on suurleva kapteeni täällä. Ja nyt mä oon sikaritestissä tämän näköinen pötkö. Tää on sikari, ei ehkä uskoisi, mutta kyllä on. Tää on nyt sama sarja näiden muidenkin kanssa, että muun katselija lähti mulle pölliä. Ja tässä on niistä yksi honduraslainen, hyvin tumma pökäle, joka haiseekin ihan honduraslaiselle. Tää on Ibis Robusto, Madurona vieläpä. Se on hyvin tumma ihoinen. Sitä ei auta kuin porata se, se ei tuoksunut miltään, mutta katsotaan, jos tästä saisi jotain irti. Ettei tää nyt ole ihan turhanpäiväinen. Honduraslaista on yleensä aika pehmosia, makoisia. Vetohan tässä on vähän niinku pilliä puhaltelis, mutta ei se mitään. Sytkärin tossa laitoin lattialla. Onneksi se toimii vielä. Tässä on hieman pahvia ja lievä tumma kahvi. Maussa on lievää hyttysmyrkkyä ja muovia. Ei huono. Vähän myös saunatervaa. Ja ehkä myös tervasampoilla. Ei huono. Täällä on muuten nyt taustalla tilanne päällä. Rike ottaa viinaa. Mutta ei se mitään. Täällä testataan silti sikaria. Tuosta viinasta on muuten testivideo olemassa. Kannattaa katsoa. Ei tässä nyt oikein sano mitään. Tää on aika tukala sikari. Tää on hyvin tämmönen vahva ja voimakas. Honduraslainen siis hyvinkin vahva. Melkein raju. Tää on niin raju, ettei tajua. Jos tästä alun erikoiset mausta pääsee eroon ja tää pehmenee, niin tää on varmasti tosi hyvä, mutta nyt tästä ei kyllä oikein tykkää. Heti voi sanoa, että ei ehkä aloittelijalle kannata suoritella, jos tää on tällainen. Katsotaan, jos se siitä paranisi. Mutta sitä on nyt palannut 1,5 milliä, niin katsotaan tossa jossain kohdassa. Nyt on tilanne mennyt siihen, että tää honduraslainen Ibis on nyt loppusuoralla. Tää on tässä matkan varrella ollut aika vinokin ja palannut miten sattuu, sammuilu oudosti ja maistunut ei miltään kovin kummoselta. Periaatteessa maku on ollut kyllä oikein hyväkin silloin, kun se on toiminut, mutta pääasiassa tää ei ole toiminut. Nyt kuitenkin se on lähestulkoon tasainen, koska murjoin sitä tuhkista vasta ja tää ei maistu miltään, vähän kitkerältä ehkä. Tää ei ole mikään kallis sikari. Ja halvalla ei nähtävästi tällä kertaa saanut hyvää, tää ei ole mistään kotoisin. Tylyarvio. Näitähän voi kännipäissään vaan korkeintaan poltella, koska me olen nyt siellä, niin ei tää näköjään sovi tähänkään. Niin eihän tää sovi mihinkään tää sikari, tää on ihan sieltä. Niin 3,9/10. Siitä hyvästä, että tässä on sikarin näköä ja yritystä ja näin päin. Mutta tekniset ominaisuudet on täysin ala-arvoiset ja arvottomat. Tää haisee pahalle, ei maistu juuri miltään tai pahalle. Me on täällä asiantuntijakaan haistellut tätä tuoksua ja myös maistanut. Mitäs mieltä hän on siitä asiasta? 6,3. Aivan, sieltä se tuli asiantuntijalausunto. Tää on aika vahva. Tai ei vahva, mutta sellainen hyvin skeida eli shaisse. Sanois nahkahousumieskin tähän. Näillä mennään, ei kannata kokea. Tai jos haluat kiusata itseäsi, niin kokeile ihmeessä. Mutta tietysti näissäkin voi olla yksilöllisiä eroja, ettei nyt tuomita koko Ibis-merkkiä. Varmasti löytyy hyviäkin yksilöitä, jopa samasta mallista. Mutta tää oli ainakin ihan skenaa.